se itse asiassa yllättävän hyvin, että mä itse jännitin aika paljon, kun en ole mikään ihan kokki kolmonen vielä, että miten se onnistuu, mutta onneksi oli hyvä keittiömestari kokki opettamassa Jani ja sitten loistavana kokkauskaverina Maria, että oli oikein mukava ja yllättävän helppokin tehdä ruokaa. Laitetaan veitti tuohon päälle, napautetaan pikkusen siihen, riittää sinne pieni napautus. Sen jälkeen se kuori irtoo siitä ihan itsestään. Vielä ottaa tuosta. Mä en tiedä. Sellainen pikku napautus, noin. Ja täällä napauta silleen, että menee ranne siihen puukkoon kiinni. Myös se, mitä mä oon ehkä aikaisemmin tehnyt, kun kanaa on paistanut, niin sitä on koko ajan siinä samalla vähän niinku veivannut, että nyt muistaa sittenkin, että sen saa antaa siinä ihan rauhassa paistua. Sitten antakaa olla ne siellä. Yleisin virhe, mitä ihmiset tekee ruoanlaitossa, niin ne hieroo sitä tuotetta siellä paistinpannulla. Mehän ei sitä itse paisteta, vaan toi Hellahan sen paistaa sitä. En ole hirveästi ruokaa sillä opetellut laittaa, mutta kyllä nyt alkuinnostus on ainakin kova tämän jälkeen. Ei se mennyt tilalle. Ei se makuun vaikuta. Heippa. Mä lähden taas kylmiölle.